tämä maailma on mennyt siihen suuntaan, että paljon tilataan tavaroita netistä ja ei sen kummemmin ajatella sitten sitä, että mitä vaikutusta sillä on sitten ympäristölle, vaikka muuten ollaan sitten ympäristöstä kauhean huolissaan. Että tämmöisillä pienyrityksillä on sitten kuitenkin mahdollisuus toimia semmoisen lähiperiaatteen avulla, että raaka-aineet hankitaan läheltä ja työvoima hankitaan läheltä ja tavarat tuotetaan täällä paikallisesti ja myydään paikallisesti ihmisille, niin silloin se hiilijalanjälki on kyllä huomattavasti pienempi se kuin sitten, että tilataan jotain kiinalaista krääsää tuolta netistä. Sanotaan, että palaute on ollut positiivista, että oikeastaan tällaista lähipuutoimintaahan tämä on ollut alusta lähtien tuolta isän ajoista alkaen, että kun ollaan tässä paikallisesti toimittu, että nyt on vaan saatu se hyvä idea, että on tavallaan tuotu se asia julki, koska ihmiset välittää tänä päivänä kuitenkin siitä, että miten se tavara on tuotettu ja sitten, että se on ekologista ja sillä tuetaan sitten maaseudun elämää, ettei täällä ole sitten pelkästään niitä tyhjiä pirttejä tuolla, kun mökkiläiset tulee kaupungista tänne maalle viettään aikaa. Täällä Pohjois-Pirkanmaalla meillä onneksi on aika hyvä laatusta puuta, että se on suoraa, se on tiheä syystä ja kohtuu pieni oksasta, että se ei ole mitään semmoista todella nopeasti kasvanutta peltomäntyä tai muuta, mitä se sitten pahimmillaan tuolla rannikkoseudulla on. Että kyllä meillä on onneksi täällä hyvät puuvarannot ja sitten sekin, että täällä vielä onneksi nippanappa on näitä talvia, vaikka nyt tänä vuonna tämä on näyttänyt meilläkin aika surkealta, että saadaan kaadettua ne puut sitten talvilevon aikaan, että se puu ei ole kasvussaan, että se ei ole täynnä sitä kasvisokeria, joka sitten myöhemmin, vaikka se puutavara kuivattaisi, niin sitten se lähtee homettumaan ja sinistymään sitten, kun se saa sitä kosteutta jossain vaiheessa myöhemmin se puutavara, mutta kun se puu on kaadettu talvilevon aikana, niin se on ihan erilaatuista puuta sitten kosteissa tiloissa käyttää kuin tuommoinen kesällä kaadettu ja kuivamon kautta mennyt tavara. Kyllähän tämä kovasti mieltä lämmittää, että kuitenkin ikäni on tätä hommaa tehnyt ja isän peru ja esi-isien peru ja tätä hommaa jatkanut, niin kyllähän tämä nyt tuntuu todella hyvältä ja ihan todella mielissäni on tästä tunnustuksesta, että kyllä tätä on ihan koko sydämellä tehty tässä kohta 30 vuotta minäkin omaan piikkiin ja ihan nuoresta pojasta asti tässä on ollut mukana. Että kiitoksia todella paljon tästä tunnustuksesta kaikille. Aika herkällä täytyy olla, kun nämä kaikenlaiset suhdanteet aina muuttuu ja täytyy olla vähän niin kuin monta rautaa tulessa, että jos keskittyy pelkästään johonkin alihankintaan, isolle teollisuudelle, johonkin yhden tuotteen tekemiseen, niin kyllä siinä sitten tulee pää vetävän käteen, kun sieltä yhtäkkiä sitten sanotaankin, että tuotanto siirretään johonkin muualle tai ei me ostetakaan sulta enää mitään. Että kyllä semmoinen niin kuin perusjuttu on se, että sulla on kaikkea mahdollista rakentamiseen liittyvää myynnissä ja sitten jostain erikoistuotteesta saadaan sitten vähän sitä juustoa ja makkaraa siihen leivän päälle, että jos lähdetään liian kapea-alaisesti tuijottelemaan näitä hommia, niin sitten kun ne suhdanteet muuttuu, niin siinä saattaa sitten jossain kohtaa tullakin, että ne hommat loppuu kuin seinään. Perus saha- ja höylätavaraa tietysti, mutta enenevässä määrin toi hirsirakentaminen tuntuu nostavan päätään, että varsinkin tuohon hirsien korjausrakentamiseen menee todella paljon noita pelkkahirsiä nykyään meiltä, että se on onneksi kasvava trendi, että noista vanhoista arvorakennuksista pidetään huolta ja sitten halutaan korjata ne, entisöidä ne tavallaan vanhan mallin mukaan, eikä pelkästään lyödä sitten jotain sekundalautaa pintaa, vaan korjataan ne lahonneet hirret ja tehdään alusta asti se homma sitten kunnolla. Koitetaan yhdessä pitää huolta siitä, että
tämä lähipuuidea ja pienyrittäjät pysyy tuolla päättäjien tiedossa ja meillä kaikilla on leipää ja työtä tulevaisuudessa.